No niin, te tiedätte miten tää homma menee. Mä sanon numeron ja etunimen ja te sanotte sukunimen. Numerolla 4. Sami Hyypiä. Numerolla 16. Tintti Johansson. Numerolla 10. Jari Litmanen. Suomi, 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 Suomi. Lähti nuorena Skotlantiin tutustumaan viskeisiin ja oluisiin. Myös uudet foodisopit se Suomeen toi, joita alajakin ihannoi. Huuhkajista paikka avautui. Gijonissa venyttiin ihmeeseen. Hetkeksi taivas tuntui auenneen. Miksu Suomen veisi vihdoinkin, vähintäänkin EM-kisoihin, no karsinnoissa totuus paljastui. Stadikalla Suomi-fanit huusi, tunge hanurin se joulukuusi, tolla taktiikalla voiton saa Färsaarista. Pallonliitto miestä turhaan säästää, vapaalle voi patelaisen päästää, EM-kisat Miksu Chigaa lähibaarista. Paatelainen vastasi kritiikkiin. Taas on kuulemma pystytty hyviin hyökkäyksiin. Hemmeti hienoa. Tuskin pallon hallinta hyödyttää, jos maalimäärät aina nolliin jää. Ei keskimäärin pysty voittamaan. Vai lohkojaossa ehkä vikaa on? Suomi heittämällä kaatais Monakon. Pelkkä välipala oisi vain meille Vatikaani tai Liechtenstein, kai niitä vastaan päästään koittamaan. Kotikatsomoissa fanit huusi, tunge hanurin se joulukuusi, vaikka taktiikalla voiton saa Färsaarista. Sanoja on enää turha säästää, voiko patelaisen luontoon päästä, EM-kisat Miksu Chigaa lähibaarista. Lähibaarista, lähibaarista. Hei! Aivan hei. Mahtavaa ja lämpimät terveiset. Ja siinä samalla pieni kannustus myös Huuhkalle. Onhan vielä hei karsintoja jäljellä. On, ja maaliskuuhun mennessä voi harjoitella maalintekoa, niin kuin Miksu kivasti ohjeisti pelaajia tuossa eilen.